Tänään mä sanon kaikkeen kyllä. Jee! Mä aion pakottaa sut tohon. Voiko vielä kieltäytyä? Enterprise ei ole ehkä niin paha, mitä mä luulin. Tuntuu pelottavalta, mutta sit kun siihen menee, se on silleen, jee, tää on tosi hauskaa. Mennään Cobraan. Oliks kivaa? Joo, tosi kivaa. Ei. Mihin me nyt mennään? En mä tiedä ton nimeä. Mä oon Fiesta Mexicana. Tultiin syömään burgeria. Me saatiin heti ruuat. Tarviiko vielennystä? Tarvii. Vai okei. Ihan litimärkä tosta äskeisestä, joten kyllä kiitos. Mennään kattoo leffoja. Lapalomaan.